Videolla käymme läpi käytännön asioita liittyen plantarifaskiittiin sekä ProCare anteriorisen yölastan pukemisohjeen. Plantarifaskiitissa yölastan käytöstä on hyötyä erityisesti, jos jalassa on kipua aamuisin ensimmäisen askeleen yhteydessä. Yösukkien hankaluutena on venytyksen ylikorostuminen varpaille. Kaikki yöortoosimallit voivat häiritä erityisesti herkkäunisilla nukkumista, mutta kokemuksen sekä osin tutkimuksista saatujen viitteiden mukaan mallien välillä on huomattavia eroja tässä suhteessa keskenään. Anterioriset yölastat häiritsevät normaaleihin yölastoihin verraten huomattavasti vähemmän unta, ja plantarifaskiittia potevat sitoutuvat niiden käyttöön huomattavasti paremmin. Avaa tuotteen tarrat. Pujota tuote jalkaterään ja sulje ulommaiset tarrat. Aseta jalkaterä maahan niin, että polvi ja nilkka ovat noin 90 asteessa tai muutoin pidä nilkkaa 90 asteessa. Sulje sitten pohkeen ympäri menevä tarra. Lasta pitää nilkkaa hieman vajassa 90 asteessa. Suosittelemme tekemään aamulla ennen ensimmäistä askelta kantakalvon venytyksen, vaikka yölasta olisikin ollut käytössä. Yölastan ja yösukan tilaajalle kaupan päälle lyhennetty harjoitusohje plantarifaskiittiin. Harjoittelu voi olla ensisijainen keino hoitaa plantarifaskiittia, ja pohjallisten sekä Airhill-ilmatyynnysiteen avulla voimme vähentää kantakalvolle kohdistuvaa kuormitusta. Erityisesti kivuliaissa ja pitkittyneissä tapauksissa suosittelemme yölastojen käyttöä. Toimivia ei-leikkauksellisia hoitokeinoja oireilun hoitamiseksi on varsin monia, joten suosittelemme hyödyntämään useampaa eri keinoa. Plantarifaskiitin hoitopaketin avulla saat monipuolisen avun tilanteen hoitoon. Paketti sisältää plantarifaskiitissa hyvin toimivat pohjalliset, dorsal night splintin, Airhill-ilmatyynnysiteen, helpon ja toimivan teippausohjeen, teipin sekä harjoitus- ja venyttelyohjeen.